Meillä on täällä huippulemmikillä 2 vuorokauden ikäiset Siperia Huskin pennut. Ja täällä pentujen äiti Nala syö tietenkin huippuaktiivia. Huippuaktiivi on oikeeta superruokaa tiineille ja imettäville äitikoirille. Aktiivi sisältää todella paljon proteiinia ja energiaa. Ja se, että ruoka sisältää reilusti proteiinia, niin auttaa siinä, että äitikoirien lihakset säilyy hyvässä kunnossa. Ja näistä pennuista olisi tarkoitus sitten tulla isompina maailmanmestareita. Eli näistä tulee kilparekikoiria. No tätkö sinä?